Five Finger Death Punch, When the Seasons Change. Nyt jutskataan vähän aikaa Ville Valon kanssa. Mä otan otteen hänen tuosta prunssivierailusta, missä puhuttiin näistä tulevista kesän keikoista agentsien kanssa. Radio Rock Festarit. Kuopio Rock. Kun puhuttiin puhelimessa silloin muutama kuukausi sitten, niin sanoit, että sua jännittää tai että on niin kuin erikoista vetää tätä. Sä silloin treenasit Emmaa varten ja muuta. Tai sä sanoit jotain, että tää tuntuuko laulaa samppoa pulloon, tää materiaali. Ah, joo. Tämä jäi mun päähän. Joo, totta, totta. Onko se suomen kieli vai onko se tää musiikin tyylilaji? Kumpi niin kuin teki tämän? Niin kuin... Se on varmaan mulle enempi. Se on Mutsify ja Agents ja Badding. Se on se, että mä oon kuitenkin imennyt tämän musan ihan äidinmaidosta. Vanhemmat dikkasivat silloin, kun mä olin oikeasti synnyin. Ja en leikisti syntynyt. Ja Badding on tosi iso osa musiikillista kasvatusta. Ja se on kuitenkin idoli. Ja sit mä oon idolisoinut myös Esaa. Niin se on outo olla niinku fanina. Tavallaan tuossa niinku kohtaa monta eri asiaa ja monta eri vuosikymmentä omasta elämästä. Tuo on aika semmoinen Back to the Future. Että niinku vähän kuin Michael J. Fox soittaa niinku Chuck Berry-meininkiin, niin tässä on jotenkin samaa tunnelmaa, että ei oikein tiedä, miten päin olisi. Mä oon hirveän otettu, ja sit mun mielestä levy soundaa sika hyvältä, ja se on kiva, ihana tehdä ja suuri kunnia Esalta, että se soitti mulle niitä aiheita, mitä Badding ei ollut koskaan levyttänyt, ja tehtiin niistä, esimerkiksi Orpolapsi Kiuru, niin työstettiin siitä kappaleen, ja se on makea olla osana koko showta, mutta... Joo, toivottavasti mä laulan kuitenkin mikkiin livenä, eikä se shampoo-pulloa. Kerro tuosta storista, kun tiedotteessa lukee, että nämä on niitä Raulin kasetteja, demokasetteja. Mutta onko kaikki? Ei. Siis mitkä kaikki? Kaikki kappaleet. Ei, toi on nappaan ton vinylin sulta. Se oli, siis käsittääkseni tämä homma meni niin, että Badding ei itse soittanut mitään instrumentteja. Ja se... Silloin siis sanelukone, niin kuin old school, niin kuin me just puhuttiin kasetteista, niin samantyyppinen juttu. Ja se taputti polveen rytmiin ja sitten se laulo biisin alusta loppuun, kun se oli idis. Tai sitten se vihels. Ja siellä on semmoinen 30-40 palikkaa, mitä mä oon kuullut, missä suurin piirtein kaikki, missä on aika paljon biisejä, jotka on, mitkä hän levitti Agentsin kanssa silloin 80-luvun alkupuolella. Nämä narut on about 81. Okay. Siellä on tähdet ja siellä on Kuihtuu kesäinen maa ja siellä on paljon, ja ne on tosi hienoja vielä ne Raulin yksin laulamat. Se on ilmeisesti laulanut Kirstinkadulla, siinä kuuluu Spora, ilmeisesti Brahen kentässä Spora tai joku. Joo. Kuuluu kun lapset leikkii, sillä on ollut fönari auki, kuuluu autojen ääni. Se on tosi maagista päästä niin kuin jonkun huoneeseen. Aivan. Kuuntelee, kun se laulaa ehkä jopa ensi kertaa, vaan niin kuin tapailee sitä biisiä läpi. Ihan hullua. Se oli tosi positiivisella tavalla aavemaista. Mä olin ihan niin kuin kananlihat ja kaikki karvat mydessä ja pälä. Mä ymmärrän, että miksi Esa istui niiden nauheen päällä aika pitkään. Se ei varmaan oikein tiennyt, että miten sä pystyt tekemään niille kunnia, mihin viedä niitä. Lopuksi sieltä päättyy, miksi tuossa on kaksi instrumentaalia. A- ja B-puolen alussa on, A-puolen eka biisi on Kirstin Kulma-niminen ja Bertta-puolen ensimmäinen on Kettu. Ja nekin on Baddingin biisejä, eli kun Badding kuuli, että hän saa tehdä työtä Esan kanssa, niin Badding diggasi paljon niin skevamusasta, instrumentaalista skevamusasta, niin ne kummatkin biisit on sen viheltämiä. Tai toinen muistaakseni viheltämä ja toinen on hyräilemä niille kaseteille, että joo, tähän tulee sitten tämmönen... Mikä on... Joo, ja sitten Esa teki ne niin kuin valmiiksi, sovitti soinut ympärille ja muuta. Että niillä on aika maaginen myös se yhteistyö. Ja että tuossa on niin kuin... Tuossa on puolet suurin piirtein levystä ennen julkaisematon, mutta tässä on myös kaksi biisiä, missä Raulilla ollaan englanniksi. Mikä on mun mielestä, ei vissiin ensimmäinen kerta, mutta melkein. No. Tuollainen kuin Rockin' with Enzio. Ja nyt spekulointi alkaakin siitä, kuka se maaginen, mystinen Enzio on. Joo. Ja sitten on tuollainen kuin I Told You So. Sitten mä menisin kysyä, että mikä story tässä on. Siis, toi oli ihan, siis toi kaksi englanninkielistä biisiä oli, vaan se koko prosessi oli siis absurdin, abstraktin, ihana, että se Badding taputtaa Rockin' with Enzio, the light of the moon, tuolla himas. Sitten niinku... Pitkä 30 vuotta sen jälkeen, tai melkein 40 vuotta sen jälkeen, niin Esa niin soittaa nyt kaselta, ja sitten se alkaa tekemään siihen ympärille, se on vähän niin kuin T-Rex-tyyppistä, niin kuin boogie-woogie. Sinne nappaa niitä laulun palasia niin, että ne saa soittua bändin siihen laulun ympärille, jonka jälkeen sitten minä ja Katri Somerjoki lauletaan taustat Baddingille. Ihan hullut. Toi on siis tosi... takaa. Joo, ja sitten niin just the Back to the Future, semmoista tulevaisuutta ja mennyttä niin samaan aikaan, ja se oli tosi kiinnostavia prosesseja, ja mun mielestä se luo semmoista tiettyä taikaa tuolla levyllä kanssa. Ja just toi on tosi Badding Man, toi Rockin' with Enzio. Kuka hemmätti Enzio? Mä olen miettinyt, että Matti Nykäsen toinen nimi on Enzio? Onko näin? Ehkä. No se ei ainakaan Zetalle ehkä ollut.
Joo, mutta toivon, että on nyt tulkinta. Joo, mä en tiedä. Joo, no joo. Se siitä. Radio Rock -festarit ja Kuopio Rock. Voita Kuopio Rock-liput Radio Rockin instassa. 100% rock. Kuopio Rock ja Radio Rock. Ville Valo siis esiintyy Agentsien kanssa Kuopio Rock 2019 -festivaaleilla. Jatketaan Villen kanssa vielä jubaamista. Tässä myöskin Kuopio Rockin esiintyjiä Turmion Kätilöt ja Teurastaja. Turmion Kätilöt, Teurastaja. Turmion Kätilöt tulevat esiintymään torstaina Kuopio Rockissa. Nyt jatketaan Ville Valon kanssa vielä keikkailusta hetki. Radio Rock -festarit. Kuopio Rock. Ei kaivella enää menneitä ja mitään himejä, vaan mä oon siinä käsityksessä, että tää Agents-homma menee nyt. Keikat, festarit ja sitten se on paketissa. Joo, se idea oli, kun me niin julkaistiin tää operaation, tai info-operaatiosta, niin se oli Baddingin syntymäpäivä 38. viime vuonna. Niin idea on, että tää loppuu samana päivänä. Okay. Mä en tiedä, onko meillä jotain finaalikeikkaa tai muuta vielä, mutta idea on pitää tää niinku, että short but sweet. Mitä Ville Valo tekee tämän jälkeen? Onko Ville Valo soolouralla? Onko Ville Valo... Mä jatkan taiteilua. Taiteilua. Joo. Mä siis olen tehnyt biisejä. Mä tein niin Himin aikana, tai vikojen rundin aikana. Mulla oli levellinen jo melkein tavaraa, mitä mä olin niin änkämässä osittain Himpulolle. Sitä ei tapahtunut. Osa biiseistä on jäänyt, osa on muuttunut hivenä. Niin mä työstä ja pohdin, niin kuin, että minkälaista musaa haluaa tehdä ja miltä sen tulisi kuulostaa. Ja sitten kun mä tiedän, miltä se kuulostaa ja että se on vähän niin kuin siitä punaisesta langasta kiinni, niin sit mä tiedän, onko se soolojuttu vai onko se bändijuttu ja et minkälaiset vaatteet niille kappaleille ikään kuin pukee. Se on vähän auki ja sit se on kiva olla sellaisessa tilanteessa, koska nyt ei ole 25 vuotta samassa bändissä, niin se on kuitenkin rajoitteita. Ne voi olla välillä positiivisia rajoitteita. Mm. Vähän niin kuin jos sä olisit ACDCissä, niin et sä valittaa sitä, että miten Angus Young soittaa. Mutta samalla tavalla se on se kultainen häkki siitä, että että hän soittaa tavallaan ja se on sillä siisti. Kyllä. Nyt totta kai samahan oli ihmiset. Kaikki jäävät, niillä on ihan oma identiteetti ja oma style. Mutta nyt on kiva se, kun ei tarvitse miettiä, että ne biisit on heidän soittamiaan. Niin. Mä voin avaa ikään kuin mielikuvituksen jälleen ja spekuloida jotain aivan muuta. Hyvässä ja huonossa. Sulla on edelleen niin kuin, vähän niin kuin suunta haussa. Tai se... Joo, se on kans, kun dikkaa paljon erilaista musasta. Et niin kuin, et dikkaat, että musa on raskasta ja kova äänistä, mutta samalla herkkää ja sitten tanssittavaa ja kaikkea. Mikä heti kun sanoo, niin se kuulostaa aika Himiltä. Et sehän olisi se hauskin juttu, olisikin se, että tekisi jotain omiin nimiä, se kuulostaa ihan Himiltä. Onko tämän ikäisenä, kun olet, mua on reippaasti nuorempi, mutta onko ikävä rundilla? Siis mä puhun nyt semmoiselle rundille, että oikeasti istutaan bussissa, niin kuin vuosi. Se riippuu, että kenen kanssa istuu siellä bussissa. Että tämä agenssijuttu on siitä kiva, että näähän on niin kuin viikonloppukeikkoja, enempi tai vähempi. Mm. Siis tässä on tosi kivoja ja hienoja mielestä. Sitten on makeat sellaisia Esankallio Somerolla ja Hulluporo-areena Levillä, jos mä en koskaan käynyt. Mutta mä oon käynyt siellä, mutta en ole koskaan soittanut. Joo. Niin nyt on paljon niin kuin ensikertoja itsellä, mikä on kiinnostavaa. Ja sitten tuo lavakulttuurihomma, koska mä en ole sitä nähnyt, niin se on makea, että nähdään, että yhdistääkö tämä eri sukupolvia, tuleeko rokuja. Ja kun mä tiedän, että on jonkin verran himiengiäkin lentämässä niin kuin ihan ympäri palloa, chigaa Tavastialle ja aivan muualle. Aivan varmasti. Niin tuo voi olla tosi kiinnostava erilaisten ihmisten kohtaaminen, ja se vaikuttaa varmaan niihin keikkoihinkin. Et siinä mielessä tämä on tosi spesu. Niin. Se on niin kuin eri kuin toi, että sä menet niin kuin istumaan bussiin kuukausiksi. Mm. Mutta jälleen kerran se riippuu siitä, kenen kanssa siellä istuu. Et pitää kasaa semmoinen ryhmä ympärille, että sitä jaksaa. Että sehän, bändeissä on hankalaa se, että kun se kuheruskuukauden pituinen vuosien pituisena on erittäin hankalaa. Niin, totta. Että se niin kuin toisten pierojen haisteleminen ja sitten se semmoinen, se alkaa totta kai kyrsiä jossain välissä. Että saas nähdä. Mulla on ikävä hyvää musaa ja ikävä tehdä hyvää levyä ja olla innostunut siitä, mitä tekee. Vähän samaa kuin nyt tuli Agentsikkaa, että mä äänitin kaikki laulut himassa. Mm. Se oli ihan kiinnostava tapa tehdä tuota levyä, niin siinä oppii tosi paljon ja semmoista tietysti välikä kylvyssä. Ja mä lauloin noita laulua varmaan 3 viikkoa aamusta iltaan, niin miten sanoin, niin oman suorituksen ylittämistä tai sellaista, tietysti, että sä niin kuin pystyt viemään itseäsi pidemmälle ikään kuin niin, että asiat ei ole rutinoituneita. Aivan. Se ei ole semmoista negatiivista rutiinia, että onhan näitä tehty. Niinpä. Että eihän mä ole koskaan tällaista ennen aikaisemmin, niin se pitää ottaa niin kuin tosissaan ja olla kiitollinen siitä ja samalla pitää hauskaa. Hei, näihin tunnelmiin mä päästän. Siinähän oli jo kerrakseen no, kaikkea. Tässähän oli. Kiitos Ville vierailusta. Kiitos sulle, kun päästit minut taas kylään. Pidä huolta. Radio Rock -festarit ja Kuopio Rock. Voita Kuopio Rock-liput Radio Rockin instassa. 100% rock. Kuopio Rock ja Radio Rock. Laitetaan tähän vielä Ville Valo ja Agents Paratiisi. Ja jatketaan sitten vielä hetki Kuopio Rock-spesiaalia.